Suomalainen mies ei puhu eikä pussa, jos on pääsuus, vaan sun kuulemma plussaa. Ja neidolle pitää olla lipevää, 5 treffit enkä tiedä ikää enkä nimeä. Sen lisäks mä tyttöi Vantaalle hoidan, ja kun naiset soittaa ja kysyy uken nimeni, mitä tulee puhelimeen, anna sen soida. Sano next. Hoidolle moido, mulla on tapa pitää entiset toitol ja uusitutta buksi on vaikea tavata, pitäis olla aiheet kuunnella, suudella ja halata tunnelma palava. Pikku tunnella mut tunnetaan, et puhu nummet ja lammet ja isku repliikit iskee ku salamaa. Metronomi jää koukkuu ku rapala. Mä näin sut eilen, baby, olit jotenkin niin kuumeinen. Mä näin sut eilen, baby, olit jotenkin niin kuumeinen. Se on meille vaan teille, eri teille, baby. Ja mikä neidin nimi oli Minitopis? Viniotipussa näytit ihan ikipopilt. Mut sun isillä oli hillo ja auto ja sun iPhoneis miljoona saldo. Sulla on eräs city koti ja purjevene mikä sulle ikin sovi. Mut sun tili oli kaunis, yhtä kaunis kuin mun hauis sun uudessa Audis. Eletään niinku Brad Pitt ja Jolie. Saat nätti ja maa räppi flowi. Ei näistä muistoo mihinkään, ne vie sut puistoo treffeille ja alkaa letteinen kimittää. Mut ei sit sen enempää, mä en oo kenelläkään nähnyt hartioit noin leveitä. Sä käyt varmaan treenaa, aerobikki sun fitti jeesaa. Joka klubille on neidille vippi, salihousut ja Davidin lippis. Hei Päivi, mä rakastan sua tilipäivin, haluan susta miniän ja äidin. Sun sinisilmät vetoaa äijii, hei tyttö se on menoa nyt häihii. Mut ei unoheta avioehtoa, avioron No eikö se silloin riitä? No silloinhan se riittää.